in the women's all-around final. Starting on balance beams, representing Germany, Karina Schönmeier. Representing Australia, Georgia Godwin. Representing Great Britain, Alice Kinsella. Representing Belgium, Lisa Vallen. Representing Japan, Chiharu Yamada. And representing France, Caroline Hedwi. Starting on vault, representing the United States of America, Jade Carey. Shailese Jones. Representing Brazil, Rebecca Andrade. Representing the People's Republic of China, Wu Yushan. Representing Great Britain, Jessica Gadarova. And representing Italy, Martina Maggio. Starting on floor exercise, representing Spain, Laura Casabuena. Representing Romania. Torstai-iltaa. Tervetuloa seuraamaan telinevoimistelun MM-kilpailuja. Tänään naiset pääsevät neliottelun finaalia kisaamaan. Ja mikä upeinta, historiallinen saavutus. Suomen Tampereen voimistelijoiden Maisa Kuusikko, 17-vuotias lahjakas voimistelija, joka tässä tulee kuviin, on myös mukana tässä finaalissa. Ja tuo on aivan upea saavutus. Meillä asiantuntijana toimii Sanna Mönkkönen. Sanna, sinäkin olet pitkän linjan telinevoimisteluihminen. Mitä mieltä olet tästä Maisan saavutuksesta, että hän on täällä 24 parhaan joukossa? Ensimmäistä kertaa suomalainen tässä sakissa mukana. No onhan tämä ihan mielettömän upea suoritus, eli saamme olla todella ylpeitä ja voi oikeastaan ajatella, että semmoiset isot tavoitteet näihin kilpailuihin on nyt saavutettu ja tästä eteenpäin kaikki on pelkkää voittoa ja juhlaa, joten pidetään tosi paljon peukkuja Maisalle ja toivotaan, että hän pystyy tekemään sellaisen oman rennon hyvän suorituksensa ja sitä hän lähtee hakemaankin. Eli hän sanoi, että ykkösprioriteettina on, että pystyisi nauttimaan ja ottamaan kaiken irti tästä kokemuksesta. Tätä toivotaan Maisalle ja tietysti valmentaja Igor Tserepoville. Oikein paljon onnea heille ja tsemppiä tuohon kisaan. Ja me tietysti toivomme täällä selostamossa, että tuo ohjaaja Liverpoolissa poimisi Maisan myös kuviin. Siihen emme valitettavasti pysty vaikuttamaan, mutta se nyt sitten selviää tulevien hetkien aikana, että saadaanko myös Maisan suorituksia sitten lähetyksiin. Tässä vielä näitä voimistelijoita, jotka ovat saavuttaneet siis paikan tähän finaaliin.
Näin päästään aloittamaan sitten tämä neliottelun finaali. Ja ensimmäinen suoritus tuolla permannolla on Espanjan Laura Casabuenan sarja. Ja tästä päästään sitten naisten neliottelun finaalin pariin. Hän oli karsinassa ottelussa 21. joten aika hyvä vertailukohta Maisa Kuusikolle. Hieno avauspätkä, kaksoisvoltti koko kierteellä. Puoli volttia eteen kierrä. Musiikkina hauska versio Madonnan kappaleesta Material Girl. Loppuun taittain kaksoisvoltti aivan paikalleen. Hieno avaus hänen neliottelufinaaliinsa ja erittäin kaunista voimistelua. Täytyy sanoa, että nautin tuosta esiintymisestä ja kuinka puhtaasti hän teki kaikki käsiliikkeet ja tuon perusvoimistelun. Hienoa, että saadaan kilpailu käyntiin tällaisella suorituksella. Sitten siirrytään tuon kuuman ryhmän pariin, eli karsinnan kuusi parasta. Voimistelija on tuossa samassa telineryhmässä ja tuo kuuma ryhmä aloittaa täältä hypystä. Ensimmäisenä vuoroon Yhdysvaltain Jade Carey. Ja näin häneltä varma avaus ottelufinaaliin. Arabialaista puolikäännöstä ja loppuun puolitoista kierrättää vaikea hyppy häneltä. Tässä nähdään tuo alun käännös. Siinä näkyy hiukan, että joutuu avaamaan jalkoja ja tuon loppulennon aikana on vähän
pehmeyttä polvissa, eli ei ole aivan loppuun asti ojennetut, mutta ne ovat aika pieniä virheitä. Alastulo erinomainen. Ja sitten saadaan ensimmäiset pisteet tähän neliottelufinaaliin Laura Casabuenan permantosarjasta 13-3-3-3. Ja Yhdysvaltain Carrie kuittaa 14-7-3-3 huippupisteet hypystä. Kuumasta ryhmästä heti perään toinen Yhdysvaltain voimistelija, eli Shailese Jones. Hän oli karsinnassa neljottelu kakkonen ja nyt nähdään todella varma hyppy. Jurchenko kahdella kierteellä täysin paikalleen. Hänellä on ollut vastoinkäymisiä, hän menetti isänsä. Hänen isänsä menehtyi alle vuosi sitten ja se on ollut hänelle iso vastoinkäyminen toki ja hän on siitä paljon puhunut, kuinka on joutunut kokoamaan itseään hänen isänsä toivoi, että hän palaisi Ohioista Seattleen hänen kuolemansa jälkeen ja takaisin sinne asumaan ja harjoittelemaan ja näin hän sitten myös teki isän toiveiden mukaisesti. Näin tällaisia tarinoita löytyy urheilijoidenkin taustalta. Otetaan tuonne puomille seuraava voimistelija, joka on Georgia Goodwin Australiasta. Siellä flikistä voltti taaksepäin, jalat avaten. Hiukan ongelmia tuossa piti selvästi yhdistää tuo hyppy tähän akrobaattiseen liikkeeseen perhosvolttiin. Eli aina kun sitten taukoja tulee, niin sieltä sitten jää asioita saamatta. Ja niitä sitten tuomarit tarkkailevat, mutta toki tärkeintä on se, että tuolla puomilla pysyy. Paljon on ollut putoamisia näissä kilpailuissa, niin karsinnassa kuin tuossa ottelufinaalissakin. Toivotaan tänään vähän onnekkaampaa päivää. Ja täytyy kertoa, että siellä oli hyvin erikoinen tilanne tuolla puomilla. Nimittäin tuossa ottelufinaalissa kerrottiin, että katto vuoti ja sieltä putosi vettä puomin päälle. Ja se häiritsi useammankin urheilijan suoritusta. Ja se on hyvin pieniä asioita, joita saattaa tapahtua, että huomio menee johonkin, että mikä tuohon tipahti tai muuta, niin se saattaa todellakin vaikuttaa siihen, että sitten sarja menee sen takia pilalle. Ja tässä sitten hyvää vertailukohtaa Yhdysvaltain voimistelijoiden välille, kun Shailese Jones saa 14-2-3-3, eli jää tuommoiset puoli pistettä maanaisistaan. Kyllä, siinä tuossa vaikeusarvossa oli hypyssä eroja, niin sitä kautta pystyy toki nostattamaan pisteitä. Mutta tässä sitten olympialaisten kakkonen ottelusta Brasilian Rebecca Andrade. Ja hän aloittaa kyllä vakuuttavasti tämän ottelun. Ja ehdottomasti yksi kultamitali suosikeista oli karsinnan ykkönen. Nyt nähtiin kyllä mielestäni ehdottomasti tämän päivän tähän asti paras hyppy. Ja en usko, että tämän yli edes tänään mennään. Niin loistava on hänen hyppynsä. Katsokaa tuo puolikäännöstä alkulentoon, miten korkealla hän sen jälkeen lentää. Ja tuo ilmalennon asento on ihan täydellinen. Aivan loistava hyppy. Mennään seuraamaan Japanin Shoko Miyatan nojapuusarjaa.
Japanilaiset ovat täällä ihastuttaneet ja heillä oli valitettavasti tuossa joukkuefinaalissa hiukan ongelmia juuri tällä telineellä, mutta nyt on sujunut hienosti Shoko Miatan suoritus sinne väliin, irrotus aisojen välissä, se on vaikea tuonne tehdä jalkapohjapyöräyksestä käsin seisontaan. Ja alastulona kaksoisvoltti koko kierteellä. Hyvä avaus hänelle. Täältä sitten katsotaan australialaisen pisteet ja ne ovat puomilta 12.400. Ja tässä sitten Iso-Britannian toivo tässä ottelussa, Alice Kinsella, joka oli tuossa Münchenin EM-kisoissa muutama kuukausi sitten ottelun kakkonen. Eteen Perhonen, sieltä suoraan tuo hyppy. Sivuttain Perhonen ja siitä kaksi piiskavolttia peräkkäin, ei ongelmia. Hän on myös tämän telineen huomin kultamitalisti EM-kilpailuista 2019. Piruetti onnistuu. Tuo on aina jännittävä paikka. Piruetin tilalla nykyisin voi myös tehdä kuperkeikan tai helikopterit, joita on miesten telinevoimistelussa yleensä nähdään. Nyt varmaan oli tarkoitus tehdä yhteen, mutta ei. Ole iso virhe, että siihen pieni pysähdys tulee. Hyppyyhdistelmän hän vielä tuohon suorittaa, jotta se ei jää puuttumaan. Ja sitten on jo vähän kiire alas tuloon. Todennäköisesti yliaikaan tämä sarja menee. Ainakin äänimerkkiä jo vähän tuossa kuului. Vai kuuluiko se muualta, mutta hieno on alas tulo. Kaksoisvoltti taittaen. Se on vaikea. Ja näin lähteekin Sela tuohon mitalijahtiin. Iso-Britannian naisethan ottivat tuossa joukkuefinaalissa upeasti täältä kotikisoista hopeaa. Tuossa tuo todella vaikea yhdistelmä, kun tehdään 3 volttia peräkkäin. Ja Andrade paukuttaa sellaiset pisteet pöytään, että huhhuh, mennään yli 15 pisteen, 15.166. Toinen Iso-Britannian toivo tässä neljäottelufinaalissa on Jessica Kadyrova, jolla on myös identtinen sisko Jennifer, joka täällä kisoissa oli tuossa joukkuefinaalissa mukana. Näin lähtee sitten Jessican hyppy. Hänelläkin tuo Jurchenko kahdella kierteellä astuu vähän yli tuon viivan, eli nähdään sitten kohta varmaan toista kuvakulmasta, mutta nuo ovat pieniä virheitä, jos yksi jalka menee sinne viivan yli, niin se on 1 kymmenys, ei sen suurempi. Kyllä, sen verran sieltä on tulossa vähennyksiä, mutta muuten hyvin lähtee. Tuossa näkee heti tuosta hyppypukista, miten se hyppy lähtee alusta vähän vinoon. Näin saadaan Miatalle pisteet 12.866. Tässä hänelle paljon paremmat pisteet kuin Karsin Nassa, eli 30. Sai siitä enemmän tällä kertaa.
Ja tässä sitten Kinselan pisteet, nämä 13 ja 100. Ja kyllä siellä se 0-1 oli vähennyksenä, eli aika ylittyi. Minuutti 30 sekuntia on voimistelijalla aikaa suorittaa puomisarjansa ja tosiaan vähennyksiä tulee, jos siellä sitten pidempään aikaa viettää. Alin Priis pääsi mukaan tähän neljottelun finaaliin, kun Ranskan Melanie de Jesus dos Santos joutui aivan viime hetkellä jäämään pois tästä neljottelun finaalista. Se on varmasti voimistelijalla aina vähän sellainen jännä paikka, kun ihan yhtäkkiä sitten nykäistäänkin sieltä mukaan. Toki nämä varavoimistelijat ovat valmiina ja he ovat henkisesti latautuneet, että kilpailun saattaa kutsu käydä ja se on varmasti varsin mieluinen tilanne, mutta silti valmistautuminen aina hiukan erilainen, mutta tämä ei nyt näy yhtään Friisin suorituksessa, vaan ehkä hän pääsee vähän vapautuneemmin tekemään ja onnistuu tuossa alastulossakin upeasti. Näin, siis hyvin paikkaa Friistuta Dos Santosin poisjääntiä. Olisi kyllä ollut kiva saada Dos Santos tänne areenoille, koska hän on yksi kans suosikeistani. Kyllä, ja olisi ollut todella kova nimi tässä finaalissa. Sitten Kiinan Ou Yushan. Hänellä hiukan helpompi hyppy kuin mitä on nähty, eli tuossa nähtiin loppulennossa vain yksi kierre, mutta hän on vasta nuori, 18-vuotias, ja uralla on ollut aika paljon jalkavaivoja. Polven kanssa on ollut ongelmaa ja akillasjänteen kanssa, joten hän varmasti ei ole päässyt ihan niin paljon hyppäämään. Ja kiinalainen kuittasi pisteet 13-100 tuosta hypystään. Sitten napataan Caddy Rowan pisteet, ne ovat 13.833. Kuumaryhmän viimeisenä tulee hyppyvuoroon Italian Martina Maggio. Hänellä 1,5 kierrettä Jurchenkossa. Pientä polvikoukkua tuolla ilmalennon aikana havaittavissa tuossa vartalon asennossa. Kyllä, ja nyt voidaan vielä hidastuksista sitä katsoa tarkemmin. Jo vähän alkaa niin kuin kerjästä tai valmistautumaan alastuloon hiukan liian aikaisin, mutta hyvin pysyi linjassa tuo hyppy, jos katsoo, että hän tuli aika lailla suoraan siihen Kyllä. keskelle. Tässä sitten yksi myös kovista nimistä kokenut Kanadan Elizabeth Black. Kyllä, 27-vuotias voimistelija, joka on jo 3 kertaa edustanut maataan olympialaisissa. Ja nyt tosiaan Kanada nykäisi joukkueelle paikan Pariisiin. Hänet varmaan nähdään vielä siellä, toivotaan niin. Ja tässä nähdään hänen oma liikkeensä, eli nähtiin tuossa Fritti Katche puolella käännöksellä, ja se on nimetty Blackiksi. Se on G-osa, erittäin vaikea osa. Alastulona Kaari Voltti puolella käännöksellä, ja sehän tulee upeasti paikalle. Ja kyllä tässä suorituksessa näkyy tuo kokemus ja tietynlainen rauhallisuus tuossa suorituksessa. Kyllä, ja jotenkin tuntuu nyt, että ylipäätään tämä kisa on lähtenyt hirmu hyvin liikkeelle kaikilla, eli sellainen vapautunut olo, ja ehkä on sitten telineisiinkin ehditty jo tottua, ja samoilla telineillä treenattu tässä nyt pidempään ja kilpailtukin jo. Otetaan Maggion pisteet tuolta hypystä 14.033. Maison pisteitä siellä kuulutella, hän taisi juuri tehdä, mutta ei saatu nyt kuvia.
Kyllä, Maisa Kuusikko on ollut tuolla permannolla juuri ennen tässä kuviin tulevaa Australian Romy Brownia. Ja Maisa sai pisteeksi 12.733. Jotain pientä varmaan siellä on ollut, että Maisa kyllä pystyy yli 13 pisteen tekemään, mutta ei kuitenkaan varmaan mitään ihan hirmuisen suurta ongelmaa. Raunilla alkuun tuo kaksoisvoltti kerien. Näkee, miten kanveesi heittää häntä siitä ison pompun. Puolitoista kierrettä ja siinä varmaan piti olla suori voltti eteen, mutta kerävoltiksi se taipui. Laittain kaksoisvolttia, se jää kyllä pahasti vajaksi. Ja näin hän päättää sarjansa. Ehkä vähän vaisua voisi kuvailla tätä esiintymistä, että oliko sitten jotain vaivoja, nilkat vahvasti teipattu. Harmillinen tuo viimeinen pätkä toivottavasti ei sattunut tuonne nilkan etuosiin, joissa se tuntuu kyllä tuo alastulos pahasti tulee vastaan. Ja sitten näytetään nuo ranskalaiset pisteet, jotka ovat nojapuolta tasan 13. Ja Black kuittaa pisteeksi 13 ja 9.33. Ja tässä sitten kuviin Belgian Maëlys Brazaar. Aukeaa jalat ja vähän vaikeuksia tuossa käännöksessä, mutta hän pystyy hyvin korjaamaan. Ei tule ongelmia tänne jatkoon millään tavalla. Lennokkaasti alaisalta yläaisalle. Huuli käännöstä. Ja siellä vastajättiläistä lähtee sitten alastulo, joka on eteenpäin kaksoisvolttia vielä puoli käännös perään. Hän on tyytyväinen. Hymy tuli jo ennen alastuloa, hän ties, että nyt on onnistunut sarja ja tämä tulee jaloille. Kyllä siellä pystyttiin jo hieman rentoutumaan tuossa vaiheessa. Katsotaan sitten, mitkä ovat nuo pisteet hänelle. Sitä ennen napataan täältä kuitenkin Australian Brownin pisteet. Ja ne ovat 11 ja 4.33. Korea on saanut myös tänne naisten finaaliin edustajan. Hän on Yoon Seo Lee. Vuotias voimistelija. Avauspätkänä kaksoisvoltti kerien.
samalla tavalla kuin äsken nähtiin, niin tuo kahvesi vähän heitti vastaan. Kolmoiskierre, siinäkin pieniä ongelmia. Puolitoista kierrettä ja siihen kierrevoltti päälle saman tien. Voimien keräämistä viimeiseen volttisarjaan, joka taittaa 12 volttia. Se tulee kuin tuleekin hienosti jaloilleen. Hieno koreografia ja ihanaa eläytymistä häneltä. Kyllä, ja pidin korealaisen voimistelutyylistä, vaikkei tuo nyt ihan puhdas suoritus ollutkaan. Kyllä, ehdottomasti. Se oli kaunista. Ja tässä sitten belgialaiselle nuo nojapuupisteet 13.766. Ja Brassardhan tuli myös itse asiassa tuolta varasijalta, eli hän oli juuri Maisan takana ja hän nousi sieltä kilpailuun mukaan. Näin siis viime hetkelläkin vielä näitä muutoksia voitu tehdä. Mennään ranskalaissuorituksiin. Täällä napataan kuviin Caroline Henry. Jalanvaihtohypyllä, sinänsä ihan hyvä aloitus, niin siihen harvemmin tulee ainakaan putoamista alkuun. Siinä puoli käännöstä ennen flikkiä. Näytti hurjalta, että tuo Perhonen jäi hyvin matalaksi ja sen sitten näkikin, että siitä ei enää päässyt ponnistamaan tuohon piiskavolttiin. Putoaminen maksaa yhden kokonaisen pisteen. Lisäksi voi tulla sitten muita vähennyksiä siitä epäonnistuneesta liikkeestä. Perhonen, se sujuu hyvin. Äänimerkki nyt on tultava 10 sekunnin sisällä alas. Kuulostaa vähän siltä, että ehkä yliaikaan menee, mutta hyvin hän ottaa alastulon. Todella hyvin paikalleen tuo kaksoisvoltti taittaa. Se oli kyllä kuin oppikirjasta tuo alastulo. Mutta siellä nyt sitten vähennyksiä. Tässä varmasti näkyy juuri hidastuksissa tuo tippuminen telineeltä. Ja kuten Sanna kertoi, niin nämä putoamiset telineeltä ovat aina tuon yhden pisteen vähennyksiä. Sitten korealaisen pisteet tuolta Permannolta. Ne ovat 12 ja 600. No niin, sitten mielenkiintoista nähdä, mitä tekee Italian Alice D'Amato. Hän on myös kova tekijä tässä neliottelussa. Miten upea korkea katsoja oli äsken. Ja samoin tässä nämä kaikki lennokkaat virtukset, mutta. No, tämä oli nyt harmillinen suuri virhe hänen ottelunsa alkuun.
katsotaan, jos se nähtäisiin täällä. Kädet lipsahtavat ihan täysin. Kyllähän näyttää, että ote on, mutta hiukan ihmeissään itsekin, että mitä tapahtui. Ja varmasti hänelle kuitenkin aika helpossa kohdassa. Todella yllättävää, että näin kävi. Hän on lapautteella ja sieltä kääntää vielä koko käännöksen. Erittäin vaikeita liikkeitä ja alastulokin menee upeasti, joten surullista hänelle kyllä. Ei tällaista virhettä ei toivoisi kenellekään. Alastulo on erittäin upea. 13.266 ovat nuo pisteet tuosta sarjasta. Ei nyt totaalisesti vielä pelattu peli, mutta tietysti täällä on monta kovaa nimeä. Sitten Chiharu Yamada tuonne puomille ja hän on siis Japanin edustaja. Ja kyllä aika korkealle voi nousta yhdelläkin epäonnistumisella, sillä tämä on yksi iso virhe siellä, mutta jos ajatellaan mitalikamppailua, niin kyllä uskon, että kaikki kolme mitallistia tulevat tekemään tänään neliottelun ehjänä. Mutta katsotaan, miten käy. Flikki ja piiska voitti. Kepä voltti aika syvälle, mutta silti varmasti. Valmistaudutaan alastuloon, joka lähtee arabialaisesta, taittaa kaksosvolttia ja se tulee hyvin jaloilleen. Hyvä oli kannustus siellä, jokaisen liikkeeseen tuli aina kannustushuuto. Kyllä, japanilaiset olivat ihanasti koko ajan kannustamassa toisiaan tuossa joukkuefinaalinkin aikana. Ja tosiaan ihan siellä viimeisillä metreillä tippuivat sitten tuosta mitalikolmikosta ulos. Mutta ovat kovasti herättäneet ihastusta näissä MM-kilpailuissa 12 ja 233 Yamadalle. 11.933 ovat nuo Edwin pisteet tuolta puomilta. Tässä tilanne ensimmäisen kierroksen jälkeen, eli Andrade johdossa, heti sitten perässä Yhdysvaltain voimistelijat Kerry ja Jones. Sen jälkeen Italian Maggio ja Kanadan Black. Ja tuolla sitten hienosti 14. Maisa Kuusikko. Hieman tietysti täytyy aina muistaa, kun näitä verrataan näitä tuloksia, että nuo telineiden pisteskaalat ovat hieman erilaisia. Jos katsoo esimerkiksi karsinnan pisteitä, niin tuolla hypyssä ja nojapuilla hätyytellään tuota 15 pistettä jopa. Sitten taas puomilla kukaan ei saanut karsinnassa yli 14, eli yli pisteen ero. Ja myös permannolla parhaimmillaan kuitattiin 14.200, eli tuossakin melkein pisteen ero verrattuna hyppyyn ja nojapuihin. Kyllä, eli tätä kilpailua on oikeasti aika vaikea tietyllä tavalla seurata. Onneksi kuitenkin se kuuma ryhmä, kärki, on siellä samassa ryhmässä, joten he etenevät ja heidän välisiä taisteluitaan pystyy parhaiten seuraamaan. Mutta näissä on paljon tosiaan eroja telineissä. Ja tässä sitten hetki aikaa voimistelijoilla tehdä näitä telinekokeiluita ja sitten päästään näiden suoritusten pariin. Ja ensimmäisenä tässä toisella kierroksella otetaan kuviin Japanin Shoko Miata.
Mieta tällä hetkellä siellä 13. Siinä aivan upea arabelaista suorin vartaloin voltti tasajalkaa alas. Ihanasti aukeavat nuo jalat ihan spagaatiasentoa. Hän on tällä telineellä myös finaalissa, silloin kun teline finaaleita sitten ruvetaan viikonloppuna käymään. Kaksoispiruetti. Joo, hän korjaa hyvin tuon horjahduksen. Sivuttain Perhonen nyt hiukan. On selvästi sellaista pientä hermostuneisuutta ilmassa. Mutta hän saa rytmistä hyvin kiinni. Huomin lisäksi hän on yltänyt finaaliin myös hypyssä ja on Permanon ensimmäinen varafinaaliin. Joten jos Flavia Saraiva ei kilpaile hypyssä Permanolla, kuten nyt on jäänyt pois kaikista, niin sitten hän pääsee myös permantofinaaliin. Ja sitä odotankin, että toivottavasti tänään nähdään hänen permantossa. Se on kaunis. Ja Flavia Saraiva, siis Brasilian voimistelija, joka oli myös yksi näistä kovista nimistä, loukkaantui tuossa ennen ensimmäistä finaalia ja joutui jäämään sitten pois. Tähän sitten Romanian voimistelija Ana Barbosu. Jurtsenko hyppyy yhdellä kierteellä. Sen hän taitaa hyvin. Tosiaan hiukan helpompi kuin mitä on nähty. Tässä lähtee hänen hyppynsä ja tulee hyvin alas. Muistan Kiinan Ou Yushan, hän hyppäsi saman hypyn ja aika samantasoinen tämä suoritus kuin hänen. Ja tästä sitten pisteet Barbosulle 13 ja 100. Ja mainitaan sen verran, että Suomen Maisa kuusikko tällä kierroksella tällä samaisella telineellä tuolla hypyssä on suoritusvuorossa numerolla 3. Katsotaan sitten, saadaanko hänet kuviin. Tällä hetkellä ainakin pysytään tuolla hyppypaikalla. Tisha Voleman on juuri ennen Maisa kuusikkoa vuorossa. Ja nyt on näyttävä Jurtsenko koko kierteellä. Siellä Tiina Vilenius taputtaa ja on tulossa. Toivottavasti nyt nähtäisiin, niin Maisalle sitten lautaa laittamaan. Igor Sherepov tosiaan oma valmentaja ei tänne kilpailuun päässyt viisumiongelmien vuoksi. Eli Maisa on siellä nyt sitten ollut koko ajan muiden valmentajien kanssa. Ja, mutta Tiina Vilenius on hoitanut hyvin muun muassa siellä hommia. Mutta lähdetäänkin nojapuille. Ja täällä sitten Shailese Jones. Todella näyttävä linjakasta tämä nojapuuvoimistelu. Laajat kaaret ja nuo kaikki Stalderin taittoasennot ovat upeita, puhtaita. Ja näin rytmikkäästi vielä etenee sarja. Sieltä puoli käännös, kova vauhti alastuloa varten. Ja se pyörii hyvin, ehkä hiukan yli, mutta melkein täydellinen sarja häneltä. Kyllä, ja Jones mukana tämän telineen finaalissa sitten viikonlopun aikana. Siinä tuosta Stalderista irrotus yläaisalle. Ja Katchev. Mietalle pisteet Puomilta 12.966. Katsotaan, miten Alice D'Amato suoriutuu sitten tuosta puomisarjastaan tuolla nojapuilla, siis epäonnea. Eteenpäin voltilla ylös. Uudelleen eteen voltti, nyt kun päällä tehtynä. Partalle voltti, jalat auki. Mm-hmm.
Hieno taivutus tuohon. Kaksoispiruetti tuolla kyykyssä. Se onnistuu aika hyvin. Tuo ehkä liike, mistä en ihan hirveästi pidä. Se tehdään tosi monessa paikassa, niin puomilla kuin permannolla. Mutta silloin, kun se tehdään hyvin, niin se on ihan näyttävä liike. Ja tässä oli mielestäni yksi ihan näistä parhaista. 2,5 kierrettä loppuun. Vaikea alastua. Pientä pomppua sinne tulee vielä perään, mutta hyvä, että D'Amato selviää ilman suurempia virheitä tästä sarjasta, niin pääsee sitten hyvillä fiiliksellä eteenpäin. Jonesille pisteet nojapuilta 14.366. Tässä sitten kisaa johtava Brasilian Rebeca Andrade. Varsinnassa nojapuiden kolmanneksi parhaat pisteet. Hänelle. Koko käännös ja sitten sieltä katsevialat yhdessä. Ja vauhdikkaasti mennään näinhän nojapuilla. Nyt on ongelmia. Kääntää sieltä hyvin jättiläisen. Ja nyt joutui kyllä vähän soveltamaan tätä sarjaansa, mutta nämä ovat aika taidokkaita korjauksia. Eivät varmaan hirmuisesti näy pisteissä. Kaksoisvoltti koko kierteellä alas. Hän on tyytyväinen, koska pystyi selviytymään ilman, että sieltä alas tultiin. Ja mikä yleensä, kun alkaa näitä soveltamaan, niin rytmi menee sekaisin. Ja sitten yleensä tulee myöhemmin se, että ajattelin, että olisi vaan hypännyt alas. Mutta ei, hän on niin taitava, että tämä soveltelu onnistui. Ja tässä ehkä tulee myös esille sitten se, että äärimmäisen tärkeää on myös harjoituksessa se, että jos tulee joku epäonnistuminen, niin jatkat siitä liikkeestä. Et anna periksi, et lopeta, vaan opettelet myös sitä soveltamista ja korjaamista ja mitä, jos kaikki ei menekään juuri suunnitelmien mukaan. Kyllä, ja tämä ehkä voimistelussa on usein se, että me tehdään juuri niitä asioita vain, mitä niin kuin halutaan tehtävän, että on paljon lajeja, joissa se on luovempaa se tilanne, että jalkapallossa nämä tilanteet on luovana. Sitten saadaan Suomen Maisa Kuusikko tältä toiselta kierrokselta kuviin ja Maisalla vuorossa hyppy. Mahtavaa, ja siellä Maisan upea 1,5 kierrettä tuohon Jurtsenko hyppyyn. Pieni askel sivuun, eli sieltä se kymmenys menee, mutta ihanaa nähdä häneltä näin onnistunut suoritus. Ihaillaan tätä ilmalennon asentoa, jalat aivan yhdessä. Ainoastaan pieni virhe on tuo jalan osuminen punaiselle alueelle, mutta hienoa Maisa, tyylikästä voimistelua. Todella upea, että saatiin Maisa kuviin ja hän saa 13.500 tuosta hypystä pisteiksi. Hieno hyppy hänelle ja kyllä tämä on mahtava päivä Suomen naistelinen voimistelulle. Paljon on vaatinut työtä ja tekemistä ja rohkeutta ja unelmia ja niihin uskomista, että täällä ollaan näin huikeassa seurassa. Eli kyllä sanon, että MM-kisoissa, kun on 24 parhaan joukossa, niin se on melkoinen saavutus. Tuota nimilistaa katsoa, niin se on mahtavaa, että siellä on yksi suomalainen mukana. Et ihan mahtavaa koko tiimi, joka tätä on tehnyt, eli ihan alussa Maisan oma äiti on ollut Ulla siellä valmentajana ja sitten myöhemmin Igor Sherepov tehnyt ison roolin ja työn. Tampereen voimistelijat, Voimisteluliitto, Urheiluakatemia, Olympiakomitea, kaikki, jotka siellä tukena ja takana ovat olleet. Eli tähän tarvitaan iso joukko ja sitten toki Maisan kova hermoinen suoritus ja taito. Ja otetaan tähän Andraden pisteet. Ne olivat 13.800. Ja hienoa, että tosiaan saatiin myös suomalaissuoritus tähän finaaliin. Usein napataan näitä kuuman ryhmän nimiä kuviin. Ja nyt sitten Kiinan Ou Yushan.
hiukan tuossa joutui taistelemaan, että käsisota-asento pysyy eikä mene yli. Upea käännös tuolla yhdellä kädellä. Näyttää, että lähelle tuli tuo irrotus. Backvoltilla Alaisalle. Ja näin sarja jatkuu. Aisojen välissä Kingervoltti. Hirmuinen vauhti. Ja alastulo on kaksoisvoltti koko kiertä. Oh, Jushan oli voimistelija, joka sai karsinnassa Puomilta korkeimmat pisteet. Tähän sitten Damaton pisteet Puomilta, ne ovat 12.533. Ja siinä Alankomaiden Folemanin hyppypisteet 13.400. Ja muistetaan se, että Suomen maissa kuusikko sai siis 13.500 tähän mennessä oman ryhmänsä korkein pistemäärä tuolta hypystä. Hienoa mais. Ja sitten hypyssä Romy Brown. Hänellä Jurtsenko koko kierteellä, eli maisalla tosiaan tuossa puoli kierrettä enemmän. Brownille pisteet hypystä 13.166. Ja täytyy sanoa, että toki koko tämä Suomen joukkue, eli Ada Hautala, Sani Mäkelä, Kaija Tanskanen ja toki muutkin maajoukkueen naiset, jotka ovat matkalla sitten olleet tässä Maisankin kanssa ja tehneet tätä hyvää omaa suoritustaan, panostaan, ja Suomen joukkue voimisteli upeasti. Että kyllä näillä kaikilla asioilla on tosi iso merkitys, ja se, että tämä Aada, Sani, Kaija siellä katsomassa ovat kannustavassa ja elävät hengessä mukana, niin heistä on tullut semmoinen vahva tiimi kuin pieni perhe. Kyllä, ja sillä on todellakin iso merkitys tuonne henkiselle puolelle. Ja tietysti se, että on tällainen lahjakas ryhmä, niin se myös vie aina kehitystä eteenpäin. Nyt mennään kuitenkin katsomaan, miten sitten Jessica Kädirouva pärjää tuolla nojapuilla. Kippi Yläiselle, saman tien pomppu tuonne vastaotteelle. Irrotus vähän lähelle, mutta ei ole mitään ongelmia siinä. Ja siinä katsen puolella käännöksellä. Hienoa työtä. Hyvä sarja ollut Kadirovalla. Ja alastulo tulee hyvin. Loistavaa. Hieno suoritus tältä 18-vuotiaalta. Hän oli siis karsinnan viides. Eli varsin hyviä sijoituksia varmasti nyt tavoittelee. Ja täytyy muistaa, että nämä ovat hänen ensimmäiset MM-kilpailut naisten tasolla. No niin, sitten Ellie Black. Kanadan voimistelija, joka oli siis ensimmäisen kierroksen jälkeen siellä 5. Hän onnistui karsinnassa myös tällä telineellä Puomilla, koska on sen finaalissakin sitten sunnuntaina. Hyviä hermoja hän osoitti myös tuossa joukkuefinaalissa, koska hän sitten siellä Puomilla viimeisenä taituroi ja teki aivan huikean suorituksen ja sillä sitten vei maansa joukkuepronssille.
upea flikkipiiska tuolta tasajalkaa ja millainen lantio-ojennus lennon aikana. Sivuttaa voltti hyvin varmasti. Ja puoli kierrettä ihan paikalleen alas. Vau, hän on kyllä hyvä puomivoimistelija, hyvin varma. Kyllä, ja karsinassa tosiaan tämä hänen vahvin telineensä. Ja uskoisin, että tuo Kanadan pronssijoukkuekisassa siivittää kyllä häntä edelleen täällä neliottelussa. Caddy Rowvalle pisteet 13-2-3-3. Sitten saadaan kuviin Italian toinen voimistelija, eli Martina Maggio. Korkea irrotus ja todella korkea tämäkin. Nyt on ihana katsoa, kun tuosta aisasta lähtee tuolla tavalla ylös lennokkaasti jokainen liike. Siinä koko käännös. Ja vauhtia tarvitaan alastuloon. Siellä on puoli käännös. Vielä ennen ja ui, ja sitten onkin ongelma. No onneksi ei satuta. Tuli sen verran suorille polville alas. Noissa joskus näkee, että se sattuu polveen. Vai sattuuko sittenkin, kun jää tuonne seisoskelemaan? Ihan siltä näyttää. Vähän pitelee polviaan. Voi itku, tuo eteenpäin pyörivä liike, kyllä. Jäi vasen jalka tuolla. Itsiläin. Kyllä se vähän siltä näyttää. Toivottavasti ei pahasti. Tuo voi olla hyvinkin sellainen pieni, että se vaan käy vähän yliojennuksessa se polvi. No, toivotaan, että siellä ei käynyt pahempaa. Otetaan sitten espanjalainen tähän kuviin, eli Laura Casabuena ja hänen hyppynsä. Hänelläkin tuo Jurtsenko-hyppy ja sinne yksi kierre. Jälleen Maisalla oli vähän vaikeampi. Kyllä, ja tässä tämän espanjalaisen hyppysuorituksen myötä, kun hän saa pisteeksi 13.200, voi todeta, että kuusikko sai tuossa omassa ryhmässään korkeimmat pisteet. Yes. Yes. Iloitaan joka ikisistä. Ehdottomasti, kyllä. Ja tässä Blackin pisteet, ne ovat 13.433, hyvät pisteet tuonne puomille. Siellä vähän nyt polvea verrytellään. Toivotaan, että ei tuossa käynyt pahemmin. Ja sitten Belgian Braza. Sivuttaen Perhonen. Ja sitten tämä liike päätyy putoamiseen. Se ei näyttänyt mitenkään hirmuisen vinolta, mutta ehkä hiukan hermostuneelta. On näyttänyt nuo akrobaattisten liikkeiden alastulot. Toki tämä on nuorelle voimistelijalle erittäin jännittävä paikka. Nuo isot areenat ja se yleisön määrä ja se ääni, mikä tuosta yleisöstä lähtee. Ja koko se tunnelma näin isossa kilpailussa, niin se ei ole ihme, että se jännittää. Kyllä se jännittää kaikkia. Se jännittää ihan näitä jokaista huippuakin.
oittain kaksoisvoltti. Vähän tekee työtä sen kanssa, ettei tule kaatumista. Vähän pettynyt toki on, kun yksi putoaminen tuli tilille. Tässä nähdään, joo, tuo ponnistus vähän hankala siinä. Eli jotenkin tuntuu, että se jalka tuli huonosti sinne puomiin. Mutta täällä kyllä näyttää myös sitä polven kanssa. Vähän mietitään, että mitä kävi. 12.800 on tuo Maggion pistemäärä. Kun mennään sitten kuuman ryhmän suorituksissa tuolla nojapuilla viimeisen suorituksen pariin, ja sen tulee esittämään Jade Carey. Jättiläinen tuolla aisojen välissä, ja tämä onnistui hyvin, tämä aisan vaihto. Ja koko käännöksellä pakkoutta, se on vaikea. Ja kaksoisvoltti koko kierteellä. Hieno nojapuusuoritus häneltä. Erinomaista. Hän kilpaili tämän vuoden alusta niin Oregonin yliopistojoukkueessa. Ja hän on kuvallut, että se kokemus on ollut hyvin erilainen hänelle. Että harjoitusten kesto oli lyhyempi, mutta hän on kokenut, että se teki tosi hyvää keholle. Ja kertoo myös nauttivansa yliopistovoimistelusta, sen iloista ilmapiiristä ja kannustavasta hengestä. Ja kertoo, että se teki hyvää hänelle, kun hän oli ankkurina kisoissa ja piti kestää paineita. Tässä myös yksi voimistelija, joka pääsi tuota varasijalta mukaan, eli Saksan Karine Schönmeier. Koko kierteellä. Voltti. Ja näin saatiin yleisö mukaan kannustamaan viimeiseen volttisarjaan. Ja se on kaksoiskierre loppuun. Iloinen. Hyvä esitys saksalaiselta tuonne permannolle. Näin hidastuksia vielä. Näkyy tuo kaksi kierrettä loppuun. Otetaan Careyn pisteet, ne ovat 13.166. Hän on tällä hetkellä kisassa kolmantena. Eli Andrade johdossa ja Jones siirtyy Careyn eteen. Ja Brajan saa tuolta puomilta 11.733. Katsotaan tuleeko tuolta kuvanauhalta vielä suorituksia. Kyllä, saadaan alankomaiden Naomi Visser tuonne puomille. Aloittaa Arabi Flikillä. Näytti siltä, että tullaanko heti alas, mutta ei. Taitavasti sai tuon pidettyä puomin päällä. Hän on tämän ottelufinaalin lisäksi myös nojapuiden ja permannon finaaleissa ja ylitti jo yhden isoimmista tavoitteista, eli hänen tavoitteena oli saavuttaa kaksi finaalipaikkaa täällä. 3 tuli.
kaksos piruetti. MM-kilpailussa paras ottelusijoitus hänellä on vuodelta 2018 ja silloin hän oli 14 ottelussa. Ja toinen tällainen hänen iso tavoitteensa on selviytyä 2024 Pariisin olympialaisiin. Ja sieltä alastulo Arabiflikistä kaksoiskierre. Ja tässä oli sitten Puomin viimeinen suoritus tältä toiselta kierrokselta. Joten aivan pian saadaan selville tuo tilanne, mikä on, kun ollaan kilpailun puolessa välissä. Ja tässä Vissarin pisteet 11 ja 8.66. Tuota sitten kuvanauholta napataan tähän Iso-Britannian Alice Kinsella-kuviin permannolla. Sieltä vielä kierteet perään. Kaksi ja puoli kiertää eteen kierre. Hieno taittain kaksoisvoltti. Hieno sarja, vaikka tosiaan aina tuossa sarjan aikana mietin, että hän on hiukan sellainen ilmeetön, mutta tuo jotenkin tuo tapa tehdä on kuitenkin äärettömän tyylikäs. Hänellä on hirmuisen puhdas tekniikka, hypyt aukeavat kauniisti, kädet ovat loppuvasti viedyt. Ja keho toimii tässä liikkeen mukana. Että kyllä se on aina se tyylikäs ja koskettava kokonaisuus, kun hän voimistelee permantosarjansa. Kyllä. Ja sieltä siis Kinsella kuittasi pisteet. Katsotaan tässä tämä tulosluettelo. Eli ykkösenä Andrade edelleen. Kakkoseksi on noussut Shailese Jones ja kolmantena on Jade Carey, mutta se mikä tässä on ihan huikeaa, kuten näitte, niin ensimmäisellä sivulla, eli 10 parhaan joukossa on tällä hetkellä Suomen Maisa Kuusikko. Huhhuh. Nyt tietysti täytyy muistaa, että olemme kilpailun puolessa välissä, kaksi telinettä takana, mutta kaksi vielä edessä. Hienoa Maisa, ihana nähdä. Tuolla sivulla siitä voi valokuvan napata ja jäädä sitäkin fiilistelemään. Se on upea saavutus ja vaikka kaksi telinettä vielä jäljellä ja katsotaan miten käy, mutta tähän asti jo upeata. Kyllä, huikeaa työtä on Maisa tehnyt. Tietysti nyt täytyy muistaa, että hänellä on sitten seuraavaksi kolmannella kierroksella vuorossa nuo nojapuut. Ja sitten kilpailu päättyy tuonne, miten sanoisi, kutkuttavalle Puomille. Kyllä, eli aika herkät telineet vielä jäljellä. Nämä tällaiset niin kuin ehkä voimatelineet, jossa voimalla ja sellaisella energialla
pärjää, niin ne olivat toki tuossa alussa, mutta toisaalta ne ovat purkaneet ehkä sitä energiaa ja sitten on tullut varma hyvä fiilis ja on hyvä lähteä noja puille ja puomille. Näin toivotaan. Lähdetään kolmannen kierroksen pariin ja tässä siis kilpailua johtava Brasilian Rebecca Andrade. Kakkosena siis Yhdysvaltain Shailis Jones, kolmantena Yhdysvaltain Jade Carey, sen jälkeen Kanadan Black ja Iso-Britannian Kädirouva. Ja todellakin siis Suomen Maisa Kuusikko siellä 10 tällä hetkellä. Upealla varmuudella tämä puomi etenee. Yhtään horjahdusta edes tähän asti. No, sitten se pieni horjahdus saatiin, niin kuin sanoo. Perinteinen piruetti, joka on aina välillä se sarjan vaikein liike, vaikka se ei juuri mikään osa yksittäisenä olekaan. Mutta nyt lähdetään alastuloon. Ja taittain kaksoisvoltti hienosti alas. Kyllä hän vahvistaa näitä asemiaan kilpailun kärjessä. Voi olla, että häntä tänään kyllä mahdoton voittaa. Kyllä kovassa kunnossa on Andrade. Tässä sitten Iso-Britannian voimistelijoista Alice Kinsella tuonne hyppypaikalle. Ja Kinsella siis 2 kuukautta sitten EM-Münchenissä ottelun hopeamitalisti. Ja siinä hänen hieno hyppynsä kahdella kierteellä. Näyttää pitkään, että täällä ollaan paikallaan tiukasti jaloillaan. Kyllä Kinsella on jo kokeneempi voimistelija MM-tasolla ensimmäistä kertaa MM-kisoissa vuonna 2017. Nojapuilta kuviin Tisha Woleman, Alankomaiden edustaja. Hänen jälkeensä tällä telineellä tulisi sitten vuoroon Suomen Maisa Kuusikko, jos ohjaaja malttaa pysyä tällä samaisella telineellä kuvissa. Ilman virheitä on sujunut tämä sarja. Päästä suoraan käsin seisontaan. Ja tässä aina ihalla näitä asentoja. Voimistelijan pitäisi päätyä tuonne täyteen käsin seisontaan kaikissa käännösten jälkeen. Ja alastulokin hienosti jaloilleen. Nyt on nähty kyllä paljon onnistuneita suorituksia. Ja Kinsella palkitaan hyvillä pisteillä 14.166 tuolta hypystä. Jatketaan tuolla hyppypaikalla Liisa Vailin, Belgian voimistelija. Hyppynä Urho Voltti puolella toista kierteellä. Ja tämä vaatii kyllä paljon nopeutta tämä hyppy. Ja nähtiin, miten kovaa hän juoksi ja törmäsi tuohon pukkiin. Ja hyvin lennokas oli tämä hyppy. Vähän jalka ongelmia usein tässä hypyssä on, eli tässä on vaikeampi hallita tuota vartalon asentoa ja sinne tulee helposti pieniä jalkojen avauksia ja koukistuksia. Tisha Woleman saa tuolta nojapuilta 13.133.
mitkä ovat Andraden pisteet. Tässä ne tulevat huomilta 13.5.33. Jatketaan sitten kuuman ryhmän huomisuorituksilla, kun siellä kovissa on Kiinan Ou Yushan. Ja tällä hetkellä kisassa kiinalainen on juuri tuossa ennen Maisa Kuusikkoa, eli 9. sijalla. Otetaan puoli voltti sitten suoraan voltti eteen. Vaikeat jalanvaihtohypyt ja sieltä vielä tuo flippipyynnin pintaan. Upeita nämä hypyt ja joku sanoikin, että kiinalaista voimistelu usein sellaista, että mistä vaiheesta vaan ottaisi valokuvan, niin aina näyttäisi hyvältä. Ja sellaista tämä kyllä on. Tämä on niin loppuun asti viety. Hän aloitti 4-vuotiaana voimistelun semmoisessa paikallisessa voimistelukoulussa ja sitten 7-vuotiaana, kun hän oli 7-vuotias, niin kykyjen etsijät löysivät hänet ja sitten siitä alkoi se systemaattinen harjoittelu, joka on tänne asti jatkunut ja jatkuu. Ja 2,5 kierrettä on alastulo. Hieno suoritus hänellä. Kyllä, ja karsinnassa siis sai korkeimman pistemäärän tuolta puomilta. Silloin tuo pistemäärä oli 13.900. Ja oman hyppyvuoronsa on valmistautumassa Japanin Chiharu Yamada. Hyppynä koko kierteinen Jurchenko. Ja Yamada oli tässä kisassa kahden kierroksen jälkeen sijalla 17. Ihan tuohon viivalle tuli alastulo. ...13.166 on tuo pistemäärä japanilaiselle. Sitten sieltä 4 lähtee tähän seuraavaan suoritukseensa Kanadan eli Black, joka on siis 27-vuotias Halifaxista kotoisin oleva voimistelija. Etenkierrejät sieltä taittain tupla pätkän loppu. Kierrättä eteen ja sitten vielä voltti päälle. Puoli kierrettä hyvin alas. Hieno lopetus tähän taitavaan tyylikkääseen sarjaan. Ja ehkä oli kiva se, että tämä koreografia oli selkeästi tehty hänelle. Tämä tuntui, että istui niin kuin hänen tyyliinsä ja liikekieleensä. Kyllä, parhaimmillaan Black on ollut siis MM-tasolla juuri tässä ottelussa hopeamitalisti. Vuonna 2017 Montrealin kotikisoissa.
Liisa Vaelen saa hypystää 14.200, eli todella hyvät pisteet. Ja Ou Yushan kuittaa tuolta puomilta 13.866, hieman jää tuosta karsinnan pistemäärästä. Näin sitten kuviin Jessica Kadyrova, joka on sijalla 5 ennen tätä puomisuoritusta. Toi on minusta hieno aloitus, tosi kiva. En tiedä, miten ton uskaltaisi tuolta tavalla hypätä, mutta se näyttää upealta. Odotus ennen tuota piruettia, mutta toki sen ymmärtää. Keskittyminen on tärkeää, jotta liike lähtee hyvin ja saa sen hyvin sitten alas. Klikki, piiska. Niin tärkeää tuo rytmin ylläpito, eli on tavallaan sarjaan tehty sellainen rytmi, että sitten vaan pysyy siinä ja ettei anna minkään häiritä sitä. Ja alastulo tulee sieltä, pyörii hyvin ja vähän liikaa, mutta korjaus on onneksi, hän on hereillä ja nyt on tyytyväinen. Ja Kadyrovan sisarukset ovat kyllä kumpikin hyvin avoimia, energisia ja täällä otetaan iloon yleisö myös mukaan Liverpoolin MS Bank-areenalla. Kyllä tämä on semmoinen hermoteline, että tuossa kun pääsee sitten tuulettelemaan ja tietää, että on enää permanto jäljellä, niin on varmaan hyvä fiilis. Näin saadaan sitten Maisa Kuusikko kuviin ja tästä lähtee nyt hänen nojapuusarjansa. Maisa siis upeasti siellä 10. Hyvä. Nyt peukut pystyyn tähän nojapuiden tuossa Katsevissa ja siinä jatkossa oli karsinnassa hiukan ongelmaa. Nyt ei. Nyt sarja etenee hyvin. Loistavaa. Hyvä Maisa. Puoli käännöstä tuossa lennossa Aisan vaihdossa. Kova vauhti alastuloon ja se on suorin vartaloin kaksoisvoltti. Hyvä Maisa, mahtavaa, upeaa. Hienosti kyllä tekee työtä Maisa Kuusikko tässä ensimmäisessä MM-finaalissaan. Kyllä ja mikä hienointa, hän pystyy parantamaan sarjaansa karsinnasta ja tekemään ehjän sarjan. Hienoa, mahtavaa. 13.300 ovat nuo Maisan pisteet. Huikea parannus karsinassa 12.866. Ei voi kuin ihailla tuota Maisan kovaa kilpailuhermoa, joka pitää tällaisessa paikassa. Huhhuh. Ihan mahtavaa. Saa iloita tästä. Maisan vanhemmatkin Ulla ja Rami Kuusikko totesivat, että kyllä tämä MM-neliottelun finaalipaikka on hämmentävän hieno asia ja he ovat huikean onnellisia, joten terveiset sinne kotiin, että upeasti tyttö voimistelee. Kyllä, tässä samalla kun Laura Casabuena pääsee tuonne nojapuille, niin täytyy myös todeta se, että kyllä tuo taustatyö, mitä Maisan osalta on tehty niin valmentajan kuin koko tiimin myötä, niin se kyllä kantaa nyt hienosti tulosta. Ja täällä nähdään, kun on lyhyt voimistelija tai näin, että pystyy tekemään tuossa aisojen välissä aivan suoranaan kaikki liikkeet ja käännöksetkin. Lennokasta oli tämä espanjalaisen nojapuuvoimista.
Siellä Blackin pisteet Permanolta 13 ja 3.33. Caddy Rovaa saa tuota puomilta pisteeksi 13.7.33 ja hän siirtyy kolmanneksi tässä vaiheessa kisaa. No niin, sitten nähdään mikä on Maggion tilanne. Hän siis satutti vähän polveansa tuossa edellisellä kierroksella nojapuiden alastulossa. Nyt päästään tuonne puomille. Hyvältä ainakin nyt näyttää, että ponnistukset lähtevät napakasti. Flikki piiska. Hieno hyppy tämäkin. Näyttää siltä, että onneksi polvi ei pahemmin siinä ottanut itseensä. Ja sieltä lähtee alastulo taittain kaksoisvolttia hyvin jaloilleen. Mitä sanoo tuo vasen polvi? Näyttää siltä, että ihan ok. Hieman mielestäni oli tuommoista hermostuneisuutta kasvoilta luettavissa. Kyllähän tietenkin tuommoinen, kun kesken kilpailun satuttaa itseään, niin siitä jää ehkä vähän semmoista pientä arkuutta, mutta hyvin hallitsi hermot Maggio. 12.300 Casa Buenalle pisteitä tuolta nojapuilta. Sitten Romanian Anna Barbosu. Fritistä koko käännös jättiläinen naisen välissä ja sieltä Fritti Katsev jalat yhdessä. Stalderista Katsev. Hieno voltti tuossa Aisöön välissä. Tuossa jännästi tuohon vastajättiläiseen haki vauhtia. Alastulo on tyylikäs kaksoisvoltti koko kierteellä. Ei kovin tyytyväiseltä silti näytä. Vaikka onnistunut sarja tämä kyllä oli. Tämä sitten Australian Georgia Goodwin ja häneltä hyppy. Kaharasta lähdetään ja sinne puolitoista kierrettä. Vahva suoritus. Ei tosiaan näitä Chukahra-hyppyä tänään nähtykään vielä yhtään. Tämä oli ensimmäinen tuosta arabialaisesta suoraan pukille, eli ei tehty sinne sitä arabialaista ikään kuin flikkiä pukkiin. 13.766. Hyvät pisteet Goodwinille. Ja Maggio saa 13.033 tuosta huomistaan. Ja sieltä vielä onnittelut myös taustajoukoilta. Tässä sitten kisassa kolmantena oleva Yhdysvaltain Jade Carey. Hyvin varma puomilla. Ja uskon, että hermo pitää nytkin.
molemmat vanhempansa ovat voimisteluvalmentajia ja heillä on ollut oma voimistelusali, joten Kari on ollut salilla ihan vauvasta lähtien. Siellä on alettu ensin leikkimään ja sitten leikki vaihtunut voimisteluksi ja hiljalleen sitten rankemmaksi työksi. Hyvin keskittynyttä on hänen suorituksensa. Näitä puomisarjoja on tehty niin monia, mutta silti aina välillä toki epäonnea nähdään ja putoamisia niin kuin täälläkin on nähty. Mutta rutiini on kyllä joka voimistelijalla aivan hurja. Eli ne ovat niin todella suuria määriä toistoja, mitä tehdään ennen kuin ollaan tällä varmuustasolla. Ja kaksi flikkiä ja sieltä taittain kaksoisvoltti. Jokin verran menee syvään kyykkyyn tuossa, mutta kyllä pääsee sieltä kuitenkin siististi loppuasentoon. Kyllä, reisissä on voimaa. Sieltä pystytään punnertamaan ylös. 12.766 Romanian Barbosulle. Taas kerran voi todeta, että Vaisa Kuusikko nappaa nojapuillakin ryhmänsä parhaimmat pisteet tällä kierroksella. Ja kun ajatellaan, että nojapuut ja puomi ainakin karsinan perusteella ovat Maisan näitä heikompia telineitä, niin kyllä tämä meidän nuori naisemme nyt vetäisee upeita suorituksia tuolla. Tässä kuitenkin sitten mennään permannon pariin ja täällä Shoko Miata ja luvassa on kyllä mielenkiintoinen permantosarja ja upea esiintyjä. Kyllä mitä useammin on tämän sarjan nähnyt, sitä enemmän on ruvennut sitä vaan pitämään. Ihan mieletön alku, kaksoisvoltti suorin vartaloin kahdella kierteellä. Hiven polvikoukkoa, mutta vain vähän, ei takerruta siihen. 2 piiskaa ja 3 kierrettä loppu. Tästä kierrettä ja eteen kierret perään. Taittain kaksoisvoltti. Meni silmän isku vielä perään, että näin tämä suoritetaan ja tehdään. Mielestäni joukkuekisassa Miatan esiintyminen tuolla permannolla oli vielä vapautuneempaa kuin nyt, vaikka iloisena tässä vilkutteleekin. Kyllä, samaa mieltä, että siellä ehkä jotenkin fiilis oli vielä korkeammalla katossa, mutta hyvä se oli nytkin. Puomilta Carrylle 12.633. Yksi voimistelija on vielä kuumasta ryhmästä tulossa tuonne Puomille ja se on sitten kisassa kakkosena oleva Shailese Jones. Vau, mikä voltti. Eli puoli käännöstä eteenpäin voltti siinä paikalta, suoraan paikalta. Flikki, piiska.
Helsinki kohahtaa, mutta kyllähän siellä pysyy. Tulo on vielä tulossa. Flikki taittain kaksoisvolttia täysin paikalleen. Kyllä tämä on jännittävä ja upea neliottelu, finaali monessakin mielessä. Kyllä ja kyllä nämä huipput, jotka ovat tuolla ihan kolmen kärjessä, neljän ja jopa viidennen sijan kohdalla, niin kyllä he ovat esittäneet sellaista taiturointia kaikilla telineillä, että oksat pois, siellä ei ole kellään näitä suuria virheitä tullut. Ja tästä lähtee tuo alastulo. Hienosti, tosi hyvä suoritus. Poimitaan sitten tuolta Permanolta kuvanauhalta Naomi Visserin, Alankomaiden voimistelijan suoritus. Usein tämän maan edustajilla on hyvin mielenkiintoisia Permanto-sarjoja. Hänet tosiaan nähdään myös Permanon finaalissa. Kenellä hän on taitava ja vau mikä pätkä. Piiskasta kolme kerrettä ja eteen voltti. Taitava pirueteissa, kuten äsken nähtiin. Kierrettä. Viimeinen volttisarja on kerjen kaksoisvoltti. Näin taituroi 21-vuotias Naomi Visser. Ja sitten Sara Vissarin pisteen ovat 13.766. Hän on 20. Ja tulisiko nyt sitten tuo kokonaistilanne? Shoko Miatan pisteet Permanolta 13.733, eli hieno pistemäärä hänelle. Ja Shailis Jones kuittaa 13 ja 100 ja pitää tuon kakkossijan hallussaan. Ja tähän sitten kokonaistilanne, eli Rebecca Andrade edelleen johdossa, Shailis Jones edelleen kakkosena, mutta Iso-Britannian voimistelijat tekevät tuloa tuonne kärkikahinoihin mukaan, eli Kinsella Caddyrova, ja siellä kun äsken katsottiin, niin uskomatonta, Maisa Kuusikko edelleen 10. sijalla, huhhuh. Tässä on kyllä tulossa semmoinen paukku, mutta nyt täytyy muistaa se, että siellä on se puomi tulossa, joka on kyllä hermoja raastava teline. Tai no, en osaa sanoa muuta kuin ainakin näin katsomosta katsottuna hyvinkin hermoja raastava teline. Ehkä se voi olla monelle voimistelijalle lempiteline.
Kyllä se sitä varmasti monelle onkin ihan lempiteline, mutta kyllä se silti on se teline, jolta helpoiten alas tullaan ja isoja virheitä tulee, mutta edelleen kyllä ihan hengästyttää ja on se hymy korvasta korvaa, kun näkee tuollaisen listan kolmen telineen jälkeen MM-finaalissa 10. Se on jotain ihan uskomatonta, että me voimme todella olla ylpeitä ja iloisia Maisan puolesta. Ja hän aloittaa tuossa puomin, joten pääsee pian tästä jännityksestä ja puomin kimppuun. Ja nyt toivotaan kyllä Maisalle monella tapaa onnistumista. Olisi hienoa päättää onnistuneeseen suoritukseen tämä upea historiallinen MM-finaali, mihin hän on saanut paikan ja vielä tehnyt mielettömiä suorituksia tässä finaalin aikana. Tuolta lähdetään Permanolta liikkeelle ja kuuma ryhmä siis tällä telineellä viimeisen kierroksen aikana. Ensimmäisenä heistä vuoroon Ou Yushan, joka on siellä 7. Kaksi piska ja kolmoiskierrät pysyy hyvin rajojen sisällä. Ja sen verran täytyy myös todeta näiden kärkisijojen osalta, että kyllä tuo taistelu mitalista menee tiukaksi, sillä alle pisteen sisällä ovat 7 ensimmäistä voimistelijaa, joten kaikki on kyllä vielä mahdollista. Tietysti kuuma ryhmä tuolla Permanolla, että nyt nuo volttipätkät, piruetit ja muut ovat hyvin ratkaisevassa osassa heidän kyseessä ollessaan. Toki kaatumisia voi tulla, mutta sitten myös alueen ylityksiä, että jos pyörii liikaa voltit, niin sitten ne on ne, jotka voivat ratkaista monta asiaa ja ainakin sitten nuo volttien alastulot, eli jokaisesta askeleesta 10 ja sitten tosiaan muunlaisetkin sitten tavallaan virheet ja hermostuneisuus, joka siellä saattaa näkyä, eli kyllä nyt on jännittävä viimeinen telinekierros käynnissä. Ja sen verran voi todeta, että kun katsoo tuota vaikka kärkikuusikkoa, niin siellä kuuman ryhmän ulkopuolellahan siis voimistelevat Elizabeth Black, joka on 5. Hän on tällä kierroksella tuolla hypyssä vuorossa. Ja sitten Alice Kinsella, joka on tällä hetkellä 3. kiinni tuossa M-pronssissa, niin hän on nojapuilla. Muut ovat siis tässä kuumassa ryhmässä ja Permanolla. No niin, nyt sitten miten tätä pystyy katsomaan Maisan vanhemmat ja valmentajat, kun täällä tekee tiukkaa selostamossakin? Nimittäin Suomen Maisa kuusikko ja puomia. Nyt Maisa pysyy siellä telineen päällä. Onnenpotkuja lähetetään täältä Suomesta sinne Liverpooliin. Ja arabialaista piiskavoltilla hyvin varmasti ylös. Flikki, piiska, se tulee hyvin. Jännitys on kyllä kova. Maisa lähti tavoittelemaan hyvää fiilistä, että voisi nauttia täällä. Tämä on vaikea kohta, onnistuu erinomaisesti. Pysyy. Nyt vielä tämä. Hyvä. Erinomaista Maisa. Eihän tätä meinaa pysty katsomaan. Niin paljon tietysti jännittää Maisan puolesta ja toivoo tuota onnistumista. Sieltä tuli jo pieni hymy. Nyt lähtee alastulo ja se on 1,5 kiertä aivan paikalle. Loistavaa suoritus Maisa kuusikolta. Ihan mahtavaa. Onnea siellä Tiina Vilenius halaa voimistelijansa. Eli tosiaan Tiina Vilenius maajoukkueen valmentajan ominaisuudessa, koska Igor Sherepov, Ida Laisi eivät tuolla henkilökohtaiset valmentajat ole paikalla, mutta ihanaa ja onnea Maisalle. Kyllä onnea koko tiimille, onnea Maisalle. Kyllä tässä on
Upeita suorituksia tämän nuoren neidon osalta nähty. Tässä sitten hieman vanhempia ja kokeneempia voimistelija Ellie Black, ja häneltä viimeinen suoritus, se on hyppy, ja kyllä tämä voimistelija näyttää myös, että kokemusta on, ikää 27 vuotta. Ja hän kyllä taistelee tiukasti tuosta MM-mitalista, on antanut kaikkeensa tämän illan finaalissa. Vieläkin jotenkin tuo Maisa ja Puomin lumoissa, mutta nähtiin me hieno hyppykin, eli Urho voltti koko kierteellä. Ja tässä sitten Oule pisteet, ne ovat 13.7.33. No niin, sitten näitä mitaljeita ratkaisevia suorituksia alkaa täältä tippumaan. Jessica Kadyrova tällä hetkellä neljäntenä. Yksäs voltti kahdella kierteellä. Upea. Suorin vartaloin kaksoisvoltti koko kierteen. Ollut upea permantasarja tähän asti. Nyt eteen kierre. Ja sieltä kaksoisvoltti loppuun. Kyllä kaikkensa antaa Jessica Kadyrova tässä kisassa. Ei jätä mitään. Jossit tulee. Ja siellä kaksoissisko Jennifer kannustamassa tuolla katsomossa. Ja kyllä tässä on iloinen MM-kisojen ensikertalainen siis kyseessä. Aivan upea permantasarja, ja kuten jotenkin joukkuekilpailussa sanoin, niin toistan itseäni, mutta tuo energia, tuo miten hän tekee ja suorittaa jokaisen ojennuksen, jokaisen nilkanojennuksenkin siellä loppuun asti ja eläytyy niihin liikkeisiin ja sitten vielä täydennettynä näillä hienoilla volttisarjoilla, niin tämä on kyllä yksi ihan parhaista permantasarjoista täällä MM-areenalla. No niin, ja sitten saataisiinko Maisan pisteet. Hän sai karsinnassa hieman päälle 12.12.066. Black ottaa tuolta hypystä 14.033 ja siirtyy johtoon. Yhteispisteet 54, ja tuolla oli tuo 7.32, ja tässä ovat sitten Maisan pisteet. Hän parantaa tälläkin telineellä 12.466, eli tuommoiset 40 parannusta karsinasta, ja se on kyllä hieno suoritus. Tällä hetkellä Maisa siellä 4. Upeaa, ja tosiaan kotimaassa Maisan ennätyspisteet on ollut 51.55. Ulkomailla EM:issä silloin Münchenissä 2022 tänä vuonna, niin oli 52.198, joten nyt hyvin lähellä sitä. Kyllä, 51 ja 9.99. Tässä sitten Kadyrova odottelee näitä pisteitä. Sieltä ne tulevat 14 ja 400 huippupisteet ja yhteensä 55.199. Hän siirtyy johtoon, ja katsokaapa tätä iloa, mikä hänenkin kasvoilta näkyy sitten. Siellä on tuuletukset, mutta riittääkö tämä MM-mitalin? Se jää nyt nähtäväksi. Siellä on tulossa vielä sellaisia nimiä kuin Carrie Jones Andrade. Ja tietysti Italian Maggiokin, mutta hän oli kuitenkin Kadyrovan takana
ennen tätä kierrosta. Ja sieltä lähtee hänen suorin vartaloin kaksoisvolttinsa. Eteen suora. Taittain kaksoisvoltti. Hieno hyppy. Otti koko kierroksella. Ja viimeisenä kaksoisvolttikeriä. Kyllä olivat hyviä nämä alastulot. Ei mitään suurempaa. Ja tyylikästä on tämä Maggion voimistelu, puhdasta, siistiä. Ja mielestäni tosi upea, että tuossa nojapuilla alastulossa hieman ongelmia tuon polven kanssa, niin se ei enää näy näissä suorituksissa. Eli toivotaan, että siinä ei sen ihmeempiä käynyt. Ja tässä sitten Shoko Miata, Japanin voimistelija, tuonne hyppyyn. Ja hänen Jurtsenkonsa kahdella kierteellä ja aivan paikalle. Aika nopeasti tuosta kääntyi tuonne ojennukseen tuomareille, että en tiedä, katsotaan vielä miltä se tässä näyttää. Et minusta ei ihan ehtynyt saada sitä niin kuin tuohon alas, kun hän jo astuu eteen, mutta ehkä siitä ei sitä vähennykseksi oteta. 14.233 ainakin hyvät pisteet hänelle näytetään. Entäpä mitä saa sitten Martina Maggio? Vielä odotellaan hänen pisteitä, joten otetaan kuviin sitten Italian Alice D'Amato, joka oli 14. sijalla ennen tätä viimeistä suoritusta. Jurtsenko hyppy kahdella kierteellä, kuten nähty näiltä kaikilta, melkein kaikilta kärkipään voimistelijoilta. Vähän isompi yksi pomppu sinne perään tulee. Ja tästä lähtee hyppy hiukan tuossa ihan lopussa hallinta virhettä tuonne jalkoihin. Alisella on myös kaksoisisko Aasia, joka voitti EM-kisoissa ottelu kultaa ja sen jälkeen sitten loukkaantui, mutta tietojen mukaan on tulossa sitten takaisin kilpailukentille ensi vuoden puolella. 13.866 Maggiolle pisteet ja 53.732 vievät hänet viidennelle sijalle. No niin, tässä sitten voimistelija, joka oli sijalla 5, mutta voi hyvinkin nousta tuonne mitaleille, eli Yhdysvaltain Jade Carey. Hurja alku. Kaksoisvoltti suorin vartaloin. Kaksi kierrättä. Ja sama yhdellä kierrällä. Se svolti
tiukan askelia, pari pientä. Ja sinne vielä kierteinen kaksoisvoltti loppuun. Vaikeutta oli, paljon oli vaikeutta ja taituruutta. Hieno suoritus häneltä. Saa nähdä, mitä nuo pienet muutamat askeleet, mitä ne merkitsevät ja mihin vaikuttavat. Energia hyvin erityyppinen kuin mitä Gadirovalla, mutta taituruutta paljon. 14.166 Damatolle pisteeksi. Hän on tällä hetkellä neljottelussa kuudentena. Sitten nähdään Australian Georgia Goodwin. Siinä hauska liike, on eteenpäin pyörähdys. Noita tosi harvoin näkee. Piipeliksi kutsuttiin ennen meillä sitä liikettä, mutta ei silloin vielä käsiseisuntaan noustu. Pyörähdettiin vaan sellainen kiitopyörähdys eteenpäin. Korkea irrotus taittaen. Tuleekin jo alas tulee, se on suorin vartalo ja kaksoisvoltti hienosti. Ja Georgia Goodwin on tehnyt myös hyvää työtä tässä finaalissa. Hän oli heti Maisa Kuusikon jälkeen 11. ennen tätä viimeistä suoritusta. Niin sitten jännitetään, että pysyykö siellä Maisan takana. Menee kahdeksanneksi, kiilaa juuri Maisan eteen. No niin, sitten Alice Kinsella, joka on siis kolmantena ennen viimeistä suoritustaan. Kiinni tuossa MM-pronssissa, mutta nyt täytyy onnistua todella hyvin, jos mielii tuon mitalin ottaa. Täytyy muistaa se, että nojapuilla tuo pisteskaala on hieman korkeampi kuin permanolla. Sinänsä Kinsellalla on tuollainen etuasema verrattuna tuon kuumaryhmän permantosuorituksiin. Hänen katsevinsa tuolta Stalderista. Aisojen välissä Kinger. Jalkapohjapyöräys, siitä koko käännös ja alastulo. Hienosti tulee. Vähän pyörii liikaa, mutta hän korjaa sen hyvin. Ei kuitenkaan ihan hirmuisia tuuletuksia, mutta kyllä siellä vähän hymyä on huulilla, että onnistunut suoritus tämä oli. Kyllä, ja tuo, että pääsee kotiyleisön eteen, niin se on kyllä huikean hieno kokemus. No niin, mitkä ovat Karin pisteet? Onnistuuko hänen kiilata tuonne Carrie Rowan eteen vai ei? Ei onnistu. Menee kolmanneksi, saa 14.166. Eli Carrie Rowan ykkösenä, Black kakkosena ja Carrie kolmantena. Shailese Jones, joka on tehnyt hyvää työtä, on kakkosena heti Andraden perässä. Ja näin häneltä sitten permantosarja vauhtiin. Hän on upea kilpailu ja uskon, että nyt se saa hienon päätöksen tällä telineellä kaksoisvoltti kahdella kierteellä. Ja sieltä suori vartaloin kaksoisvoltti aivan paikalleen.
täytyy sanoa, että hän oli 2021 auto-onnettomuudessa ja oli sen takia sivussa vielä aika pitkän aikaa selässä ja jalassa. Oli molemmissa murtumat, mutta ei kyllä missään enää näy. Ihan mahtava on ollut tämä hänen kilpailunsa tänään ja upea permanto. Näin päättää sarjansa 20-vuotias Seattlesta kotoisin oleva Shailese Jones. Ja kyllä tällä suorituksella ollaan ainakin hyvin lähellä mitalia, jos ei ihan mitaleilla. Hänellähän on siis näistä kisoista jo tuo joukkuekulta, kuten Carrilläkin. Ja näemme sitten hänen otteitaan vielä lisää noissa viikonlopun telinefinaaleissa. No niin, mitkä ovat Kinselan pisteet? Caddy Rova siis johdossa 55-1-99. Ja tähän saadaan Kinselan pisteet on 14.166. Se tarkoittaa sitä, että hän on kakkonen. Jää tuonne Caddy Rovan taakse hiuksen hienosti. Tässä tällä hetkellä kolmantena oleva Ellie Black ja sitten Shailese Jones joutuu vielä odottelemaan pisteitään. Ohittaako hän Jessica Caddy Rovan? Alice Kinsella kiinni tuossa mitalissa tällä hetkellä. Ja kyllä menee ykköseksi Jones. 20 enemmän kuin Caddy Rovalla. 13.700 on tuo permantopistemäärä ja hän on ottamassa mitalin tästä MM-finaalista. Eli tuo tarkoittaa sitä, että jos nyt Rebecca Andrade hallitsee tämän yhden bravuuritelineistään, niin kyllä silloin Alice Kinsella valitettavasti jää ilman mitalia. Katsotaan vahintokata ja fuugan tahdein aloittaa Andrade tämän sarjansa. Nyt on paljasta kiinni tämä sarja ja hyvin se alkaa eteenpäin kierteestä. Tehtiin kaksoisvoltti koko kierteellä. Siellä suorin vartalojen kaksoisvoltti koko kierteellä. Piruetissa ihan pientä horjahdusta. Ja nyt mennään suorin vartalojen kaksoisvolttiin. Kaksoisvoltti loppuun. Kyllä näyttää siltä, että tämä 23-vuotias Sao Paulosta kotoisin oleva Rebecca Andrade on menossa kohti ensimmäistä MM-kultaansa ottelufinaalissa.
Huikea oli tuo sarja. Kyllä, ja jos Garirovalla oli energiaa, niin kyllä sitä oli Andradellakin. Eli kyllä mä itse pidän juuri tällaisesta voimistelussa, jossa on voimaa. Voimaa, tyyliä, taitoa ja sitten tuollaista mielestäni hyvää itsevarmuutta, joka hänestä huokui tämän sarjan aikana. Kyllä tässä varmaan oli semmoista jännitystä myös paljon, eli ei ehkä aivan niin vapautunut, mutta kun katsoo näitä, niin yhtään ei ole varman päälle otettu, yhtään ei ole helpotettu, kaikki mennään täydellä vaikeudella ja täysillä loppuun asti. Ihanaa katsoa näin hienoa MM-finaalia. Ja tämän upean suorituksen jälkeen voi todeta sen verran, että nyt saavat sitten naiset levähtää yhden päivän ajan, koska huomenna on sitten vuorossa tuo miesten kuusiottelun finaali. Ja sitten viikonloppuna niin lauantaina kuin sunnuntainakin on vuorossa sitten nuo telinekohtaiset finaalit. Ja mehän saamme myös tänne selostamoon sitten suomalaismitalistin mukaan sunnuntaina, eli Emil Soravuo on saapumassa tänne myös katsomaan ja kommentoimaan näitä suorituksia, kun siellä Jessica Kadirovan kaksoisisko Jennifer vilkuttelee siskolleen. No niin, napsahtaako mitali brasilialaiselle? Alice Kinsella. Voi voi, tämä on juuri niitä hetkiä, jolloin onnistumisen jälkeen joutuu hieman nielemään kyyneleitään, koska siellä on nyt hänelle tulossa tuo neljäs sija. Tarvitsee 12.901 ollakseen ykkönen, ja kyllä tuo lukumäärä pitäisi Andradelle tulla. Kyllä, pitäisi helposti tulla. Ja kyllä se tulee sieltä. 14.400 on tuo pistemäärä Permanolta. Yhteensä hänelle siis 56.899, eli ihan selkeästi vielä vie voiton Rebecca Andrade. Ja täällä iloisia brasilialaistunnelmia, sillä tämä on myös kaikkien aikojen paras saavutus Brasilialle tässä naisten neliottelussa. Vain kerran aiemmin Brasiliaan on matkanut MM-mitali. Se oli vuonna 2007 Stuttgartin kisoissa, kun Jade Barbosa otti MM-pronssia. Mutta nyt tehdään siis historiaa ensimmäistä kertaa Etelä-Amerikkaan Brasiliaan. Matkaa naisten neliottelun finaalin kultamitalia. Tässä tietysti onnellinen voittaja Rebecca Andrade. Ja hopeaa ottaa sitten Yhdysvaltain Shailese Jones. Hän kerää pisteeksi 55.399. Ja tässä sitten pronssimitalisti Iso-Britannian Jessica Kadirova kotikisoissa. Toinen mitali täältä naisten kisoista Iso-Britannialle. Tällä kertaa se on pronssin värinen, kun joukkuekisasta he toivat hopeaa. Tässä lopputulokset. Kultaa Brasilian Rebecca Andrade, hopeaa Yhdysvaltain Shailese Jones, pronssia Iso-Britannian Jessica Kadirova. Ja kun katsotaan seuraavaa sivua, niin sieltä voidaan todeta huikea saavutus, sillä Suomen Maisa kuusikko on 13. Ja tuo on siis kaikkien aikojen korkein tulos
ihan huikea ja hän oli kuudenneksi paras eurooppalainen, joten siihen myös, sille myös isot kädet ja taputukset ja aplodit kaikki. Kyllä, me täältä kumarramme, kiitämme näistä upeista suorituksista. Ja huomenna siis jatketaan miesten kuusiottelun parissa. Suora lähetys Yle Areenan puolella alkaa 8:00. Ja sitten tuo kooste tuosta ottelusta alkaa puolen yön jälkeen 11:50 TV2:n puolella. Näihin huikeisiin kuviin, tunnelmiin ja saavutuksiin on hyvä meidän nyt päätellä ja toivottaa oikein hyvää loppuiltaa ja yötä.
presenting the gold medals. Donatelli Sanchi, Women's Artistic Gymnastics Technical Committee President. Presenting the silver medals. Nahad Zaid, Women's Artistic Gymnastics Technical Committee Vice President. Presenting the bronze medals. Amanda McReynolds, World Gymnastic Championships 2022 Local Organizing Committee Board Member. Presenting the diplomas, Esther Britton, Head of Major Events, UK Sport. Receiving diplomas, in eighth place, representing Japan, Shoko Miyata. In seventh place, representing the People's Republic of China, Wu Yushan. In sixth place, representing the United States of America, Jade Carey. In fifth place, representing Canada, Ellie Black. And in fourth place, representing Great Britain, Alice Kinsella. In third place, and winner of the bronze medal, representing Great Britain, Jessica Gadarova.
For those who can, please now stand for the national anthem of Brazil. Thank you.
team four came up, yep. The whole crowd was like silent, and I went. Joke your mouth, was it? Same for me. Ok. A gente espera a autorização. Então, Rebeca, eu vou fazer essa entrevista contigo aqui. Eles gravam e depois mandam pelo sinal internacional. Depois, certo, você passa na zona mesmo. Yes, yes. Alô, Jader, tô aqui com a Rebeca Andrade, campeã mundial do individual geral. Não para de chegar mensagem nesse telefone celular da Rebeca, porque o que você fez hoje encheu o Brasil de orgulho, Rebeca. Eu quero te dar os parabéns em nome de tanta gente. E eu quero que você explique o que, que significa estar ali no lugar mais alto do pódio da prova mais nobre e mais difícil da ginástica. Bom, significa acho que todo o meu trabalho, o trabalho de toda a equipe multidisciplinar, né? Da minha equipe também, das meninas que treinam junto comigo, que me deram todo o apoio aqui hoje, que a gente trabalha muito duro. Eu estou muito orgulhosa de mim, de tudo que eu fiz aqui dentro, de todas as meninas que se apresentaram também hoje, porque eu sei o quanto eu trabalho para chegar aqui, então eu imagino também o tanto que elas trabalham para chegar aqui e arrasarem também, né? Então é um orgulho enorme, eu estou muito feliz. Rebeca, o que chama atenção é a sua capacidade de concentração, de não se abalar com nada que está acontecendo em volta. Como é que você tem feito isso? A gente sabe que você está num caminho para se tornar psicóloga também no futuro. Como é que você faz isso? Bom, eu trabalho muito com a minha psicóloga, né? Para eu não gosto de pensar no que as pessoas estão fazendo. Eu gosto de pensar no que eu tenho que fazer. Nem no que eu preciso fazer, no que eu tenho realmente que fazer, sabe? Eu sei que na hora da série, assim, eu não preciso inventar uma coisa nova. É algo que eu já treinei. Então eu procuro colocar toda a minha concentração nisso. Respirar fundo e fazer a ginástica que eu sei fazer. Na paralela eu tive alguns arranca-rabo ali com ela, sabe? Mas eu segurei firme, eu fui até o final. Eu acho que isso é o esporte, isso é a ginástica, sabe? Você tá tão concentrada ao ponto de você conseguir pensar tão rápido que você não erra, ou você não cai, ou por mais que você erre, você consegue chegar até o final, sabe? E foi isso que eu senti em mim hoje, e eu vejo o quanto eu tô evoluindo como atleta, e é bem importante pra mim. Vamos no passo a passo dessa medalha de ouro do individual geral, Rebeca, porque você começa com um salto que é um cartão de visitas para assustar as adversárias, 15.166. Como é que isso bate ali? Você percebe como as outras estão reagindo? Como é que foi? Eu não percebo nada. Eu não vejo nada. Eu vejo as meninas fazendo, mas ao mesmo tempo eu tô muito concentrada nos meus pensamentos. Então, é como... Sabe quando você tá assistindo televisão e aí de novo você começa a mexer no celular e só tá passando as coisas assim? É mais ou menos isso que acontece na minha cabeça, porque é a minha forma de me concentrar. Então, se elas se sentem abaladas ou não, eu acho que não é uma coisa que eu possa controlar, não é uma coisa que eu deva ligar, sabe? Eu tenho que pensar em fazer o meu melhor. Tipo, se eu tenho um salto bom, eu sei que eu posso me empenhar no meu salto, então eu vou fazer o meu melhor salto. Se eu tenho uma paralela boa, minha melhor paralela. E a gente vai buscando isso, sabe? Eu acho que quando a gente começa a prestar muita atenção no que os outros estão fazendo, a gente não consegue pensar no nosso. E eu não gosto de trabalhar assim, porque eu acho que isso pode acabar atrapalhando. E dos desafios individuais, certamente na ginástica feminina, a trave é um dos maiores desafios. E hoje você foi ali como primeira ginasta da trave na sua rotação, entrou com firmeza, fez o exercício. Ali você sentiu que a medalha de ouro vinha?
Não. Ainda tinha solo. Cara, na ginástica tudo pode acontecer. Você pode estar brilhante, daí dá tudo errado. Você pode começar meio assim e terminar super bem. Então, o resultado é consequência. Eu tenho que esperar sempre chegar. Só acaba quando termina, sabe? Eu fiz a minha pose final no solo, levantei a mão, apresentei para os árbitros. Ali acabou minha competição e aí ia esperar a nota final. Então, eu não sabia se a medalha ia vir ali, não sabia se eu ia estar no pódio ou não. Então, sei lá. Tipo, eu tava concentrada para fazer a minha série e eu, graças a Deus eu consegui. E é isso aí, que trave é um tchucu-tchucu no coração, né? Não só no de vocês, no meu também. Eu achei muito legal que hoje toda essa história terminou no solo. Que esse seu baile de favela, enfim, foi premiado num ambiente mundial com uma medalha de ouro, uma apresentação de 14.400. A Gadirova fez uma nota igual a você, mas a sua foi a de ouro, a dela foi a de bronze. O que significa isso para essa coreografia que te deu tanto, que significa tanto para as pessoas e que diz tanto sobre o Brasil também? Uma mulher negra conquistando uma medalha de ouro em ambiente mundial, falando, de certa forma, da favela, do ambiente dos menos favorecidos. É para mostrar do que o preto é capaz, né? Eu me sinto muito orgulhosa de ter levado essa música para o mundo todo. É muito difícil me despedir dela. Então, eu fico feliz que ela ganhou essa medalha de ouro. Ela merecia muito. E é isso, tentar buscar uma série que represente tanto quanto essa representou. E eu acho muito, muito legal que as pessoas realmente gostaram da música, gostaram da coreografia, gostaram das minhas apresentações. Porque você vê como o público levanta, sabe? E no Brasil, todo mundo que entende as dificuldades que um atleta tem, que uma pessoa preta tem, sabe? De chegar no alto rendimento, de ter possibilidades, oportunidades. E, de certa forma, terem buscado e tentar ajudar também essas pessoas. Porque para eu chegar aqui hoje, eu tive muita ajuda no início. Dos meus vizinhos, de quando eu morava junto com a minha mãe, de emprestar dinheiro, de condução, de ficar na casa dos outros para eu conseguir ir treinar, sabe? Então, foi muito difícil. Eu acho que representa tudo isso, toda a minha história, toda a minha luta. E hoje ela foi premiada. Ela foi aqui, foi na Olimpíada também, mas estou muito, muito feliz de ser quem eu sou, de poder representar tudo que eu represento e espero continuar fazendo história. E ainda vai fazer, com certeza, Rebeca, e orgulhando o Brasil inteiro. Só para quebrar um pouco o clima, algo mais engraçado. Teve um momento ali em que a nota estava demorando a sair. Eles sempre fazem suspense com a última ginasta que está liderando a competição. Aí saiu aquele target score, né? A nota que você precisava para ser campeã. E parecia que era sua nota, um 12.901. Eu vi que você tomou um susto assim e o pessoal todo fez aqui no ginásio. Não, eu não tomei susto não, porque eu não enxergo. Eu fico assim, não, porque eu não consigo ver. Mas foi muito rápido, você viu que eles soltaram, já tiraram e aí colocaram a minha nota e todo mundo começou a gritar e depois mostraram a minha nota mesmo. Mas também se fosse, ué, paciência. Eles dão a nota que eles acham que é e tá tudo bem, sabe? Mas ainda bem que não foi, né? Porque eu fiquei muito feliz com a minha nota. E é isso aí. Muito obrigado, Rebeca. Eu gostaria que você deixasse uma mensagem para todo mundo que está te vendo no Brasil nesse momento. Recorde absoluto de audiência, todo mundo acompanhando, torcendo por você. E assim será por muito tempo ainda. Por favor, uma mensagem para o Brasil. Bom, eu gostaria de mandar um beijo para todos os fãs, torcedores, que estão sempre ao nosso lado, desejando o melhor. Gostaria de agradecer muito a minha família pelas orações, pela torcida de sempre, desde que eu era pequena. A Deus pela oportunidade de estar aqui, de voltar para casa com mais essa conquista, de me permitir, mesmo com todas as minhas lesões, continuar levando alegria para o meu país, dando orgulho para minha família e mostrando e provando para mim tudo que eu sou capaz. Ao meu treinador, equipe multidisciplinar, a todas as pessoas que estão comigo dentro daquele ginásio no Brasil e aqui. Muito, muito obrigada pelo apoio de vocês. E é isso. Amo vocês. Beijo. Valeu, Rebeca. Olha só pra terminar, teve um pessoal que veio do Brasil, pagou uma grana pra chegar aqui na Inglaterra. Tá ali na arquibancada, que é o alô seu. Só dá um tchauzinho ali. Oi, gente! Valeu, gente. Jader.
And a super routine there from Charlize Jones, building the difference.